Onks meillä haalihurkkuja mitä? On jotain haalihurkkuja. Onks mitään semmoista tekemistä? Alusta. No niin, tulee semmonen kappale kuin Apina ja Gorilla. Sehän on vanha rockibiisi ja siinä on semmoset hassut sanat alkuperin Rauli Pädin Somerjoki laulannut, että Apinan kanssa norsun teki metsään korsun ja se menee niin undergroundiksi, se menee niin rauhan aikaa viistävästi, että me ollaan vaihdettu siihen toisenlaiset sanat siihen väliin. Mutta tää mennään nyt sitten. Haasta. Mitä suoraan? Pojat sovittaa näitä kappaleita tuossa mun selän takana. Mä en tiedä näin yhtään. Apina ja Gorilla kävelivät torilla, kyselivät ämmitä alkamat alkamat ämmät, kun sillä tuli auttamaan. Mutta poliisi tämän muutti Gorillan sairaalaan. Apina ja poliisi, joka oli novisi, kyselivät mummoita, otin näin Gorillan ja mummat sanoi, että tuolla se Gorilla vai itselleen. Mutta poliisi lähti sitten katsoa ne pomput, niin saada tulee. Kyselivät toisiltaan, mennä tuntuu, kun näin esiin.